No nyt ottaa sitten. No niin, ollaan täällä avantosaunalla ja mennään toista kertaa, kun ei kameran näköjään meinaa pelittää, niin uudestaan tuonne. No niin, meepä sitten. No niin, Jukka, leveä hymy, kun meet sinne jorpakkoon. Ei tää nyt ees oo enää hirveen kylmä. Ei oo. Ajat mukavasti tänne. Palleihin rupeaa mukavasti jysimään. No niin, se oli round number two. Sitten saunaan ja uudestaan. Kunnolla. No niin. Sitten pulikoima. Jukka! Mitä hetken aikaa? Mitä se on, puoli minuuttia? Minuutti? Ei. Puhetta. Nyt ollaan oltu vasta... Joo, niin on. Ai. Mennään aamuna tai... Täällä on oikein tummaa. Nyt mennään jo taas kuvaamaan. Noni. Sitten viimeinen satsi vielä. Hyss. Ai että kun tekee kuta. Ei pysty enää. No niin, se oli siinä. Sitten puukat pöivitsi kun me... No niin, Makkosen poika, käyty avannolla. Miltäs fiilinkset? Aivan jees, pitkästä aikaa, niin se oli niinku linnun maitoa. Niin justi, vaikka ei jäitä enää ole, voi avannuksi sanoa, mutta tarpeeksi piristi niin sanotusti. Joo, tämä oli erittäin hyvä. Joo, ei mitään, nyt hyvä tähän autoon ja kotia ja tankkaamaan. Kyllä. Mitä keksitään. Jees, moro. No joo, pyörälenkki ja tiaros. Ollaan lähdössä Ilmajoen kisailijoiden poikien kanssa tuo Koskelan Niko ja Variksen Karin kanssa heittämään tuollaista PK-lenkkiä. Suuntaa en vielä tarkasti tiedä, mutta kelit ainakin rupeaa suosimaan, että yli 20 astetta lämmintä. Ja nyt on hieno pyöräälläkin. Että pikkusen tuuloa, mutta no, ei se paljon haittaa. Meitä on kuin 3 pyöräilijää, niin saa B100kin vähän. Ja tuossa on tosiaan mun pyörä tuo Canyonin E-Road. On ollut hyvä peli viimeisenä hommasin sen tosiaan. Ja sillä nyt lähdetään pyörittelemään. Että ei mitään, laitahan lenkiltä matskua tulemaan. Yes. Bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it where I like. You say black, I say white. You say bar, I say bite. You say shark, I say him. And yours was never my scene, and I don't like Star Wars. You say Rose, I say Royce. You say God, give me a choice. Say Lord, I say Christ. I don't believe in Peter Pan, Frankenstein or Superman. Get all your duties on, yeah.
I said Kane. I said John. I said Wayne. Hot dog. I said Cooler Man. I don't want to be the president of America. I said Smile. I said Cheese. Kanye. I said Please. Income tax. I said Jesus. I don't want to be a candidate for Vietnam or Watergate. Cause all I want to do is Ice. Vähän peukkua peliin. Ja karppakin leveä hymy. Pääsee tupehen. Niin jo. Koko maailman tietoisuuden aina 77 tilaajalle. Ai mikä kanavan nimi? Se on Future 24 Hour Cross Country Skier. Tää laittaa se linkki. No. Toi piti eilen, kun oltiin tuolla... Siitä. Kyllä riittää. Joo, tämähän oli ihan messävä setti. Ei nyt ihan ollut pelkkää PK-rallattelua. Iltapäivässä tommonen niinku tämänkin mittainen lenkki, niin energia ihan. Niin on joo. Vaikka mäkin otin jo pari keeliäkin nappasin tuossa matkalla, niin joo. Kyllä se vaan. Häh? No en teiltä piilos tietysti, en mä nyt vitti kehtaa ottaa, että kukaan näkee. Tää on mukava tällä kevillä sitten, kun lämpii. Oo. Vähän kun vähän vielä tuulee. No ei nyt sekään haitanut. Viilentää ainakin ihan kovasti. Yksi kun puskee pelkästään vastuulle, niin sitten se alkaa olla vähän kuivaa. Kyllä mullakin oli aika paljon hiljaisempi lautti sinne ennen, niin en mä hyppäsin. No kyllä sä kirrasit aika hyvin sieltä. Sieltä kyllä, niin kuin mä katsoin, että saadaanko edes kiinni, mutta... Mä ajattelin, että pakko joku pyörää. Joo. Sulla on ihan uusi vai? Joo, viime talven nosti. Kyllä tällä vähän helpommin pääsee just syklalla. Niin joo, kun sulla olisi syklo, millä tää vedet. No niin, lenkki vedetty. Karppa piti meille vauhtia Lapualaasti. Mä ajattelin, että Simpsien mäkeen he jo tipuu, että sieltä onneksi vauhti vähän tasaantui, vai mitä, Niko? Juu, loppu oli sitten helppoa kyllä. No niin, Karpalla oli hyvä vauhti päällä. Ja Jussi tuli vielä loppuun vetämään meille vielä tuohon 50 veto tuohon noin. 50. Niin, 50. Mm. Ei 50 kilometrin vetoa. Mm. Hyi saatana, nyt on pakko hakea vähän juomista tuolta. Jatketaanko me torstaina? Torstaina. Olisiko silloin? Jotain. Lenkinnys. Tai sitten voi sen napata nyt tehdä, niin tuu siitä. Joo. Tää on vähän karpista, kun sä oot täällä vierailija, niin voidaan mennä vähän. Mikä susta tuntuu siitä? Vieraileva tähti. Huhu, lenkki tehty. Aika napakka. 95 kilometriä. Siinä tuli vähän alkuun sitä, kun odoteltiin noita Nikoa ja Karja tuolta noin, niin
siinä mentiin varmaan puoli tuntia ja että 5 kilometriä, että varmaan keskari. No pitää katsoa suurin piirtein, mutta aika napakka. Loppuunkin tultiin melkein 450 tuolla pätkillä, että katsotaan mitä se keskisyke. Keskisyke näyttää, katsotaanpas tuolta. No. Aika rapsakka vauhti. 19 tuntia palautumisaika. Kierrokset. Nehän on se meni pois. No, hyvä lenkki silti kyllä, että nyt saakin mennä syömään. Aikamoinen nälkä sen verran mentiin, ettei nyt ihan pysynyt PK:lla kyllä tosiaankaan koko ajan. Vedettiin sen simpyrtä. Kari tosiaan veti aika napakkaa vauhtia sen Lapualle asti ja mäkin ylhäälle. Että mä ajattelin, että tässä tulee vielä noutaja. Nikolakin vähän puuskutti siinä, että kerrankin kiva nähdä senkin naama vähän, että ei oo niin helppoa. Mut hyvä lenkki. Viikko aloitettu. Jes.